Mitä terapiassa oikeasti tapahtuu? Monet ajattelee, että terapiassa saa vastaukset. Että joku kertoo sulle, mitä sun täytyy tehdä, mihin suuntaan mennä ja miten ne asiat ratkaistaan. Se on vähän niin kuin sä saisit kartan käteen. Ja täysin selkeät ohjeet, valmiin reitin. Mutta oikeesti terapia ei ole tätä. Mitä terapia sitten on? Se on enemmän kuin kompassi. Se ei näytä sulle valmiita reittiä. Me ei tiedetä kaikkia askelia heti. Mutta se auttaa sinua ymmärtämään oikean suunnan. Ja terapiassa tapahtuu vähän samaa. Et saa valmiita vastauksia ulkopuolelta, mutta alat löytää niitä sisältä. Opit tunnistamaan, mitä oikeasti ajattelet, mitä sä tunnet ja mikä sulle on tärkeää. Ja pikkuhiljaa alkaa hahmottua, mihin suuntaan sä haluat kulkea. Terapeutti ei vie sua perille, mutta hän kulkee hetken sun rinnalla ja auttaa sua lukemaan sitä kompassia. Ja ehkä se tärkein asia, sun ei tarvitse tietää kaikkea valmiiksi. Riittää, että sä oot valmis pysähtymään ja katsomaan suuntaa. Ja joskus se pienikin suunnanmuutos voi muuttaa paljon.